Kevään mittaan on riidelty eläkkeistä ja kansantalouden kestävyydestä. Odottaako Suomea eläkepommi vai pystytäänkö työuria vielä pidentämään? Tähän vastaa VATTin erikoistutkija Terhi Ravaska. Kevään aikana on käyty ajoittain kiivasta keskustelua eläkkeiden verotuksesta ja mahdollisista indeksijäädytyksistä, joilla voitaisiin tasapainottaa julkista taloutta. VATTin erikoistutkija Terhi Ravaska, miltä tämä keskustelu on näyttänyt tutkijan näkökulmasta, että onko tässä keskitytty olennaiseen vai onko jotain olennaista unohtunut? No jos lähdetään eka siitä hallituksen tavoitteesta, joka tänään on vielä siellä kehysriihessä sopimassa siitä lisäsopeutuksesta, joka on 3 miljardia, sen alla on sitten se 6 miljardia sovittu. Eli me puhutaan tosi isoista niin kuin julkisen talouden sopeuttamisesta. Niin, tästä näkökulmasta varmasti on hyvä, että sinne tulee myös se veroelementti, se tulopuoli. Koska jos me lähdettäisiin pelkästään niitä menoja sopeuttamaan, niin sehän tarkoittaa käytännössä, että me voitaisiin, tai iso osa siitä tulisi niiden tulonsiirtojen leikkausten avulla, ja se kohdistuu sitten sinne tulojakauman alapäähän. Eli meillä lähtisi niinku köyhiltä ja pienituloisilta paljon hyvinvointia. No. Ja nyt sitten kun me otetaan se tuloelementti sinne mukaan, niin toki me voidaan niin kuin jakaa sitä siellä tulojakaumassa myös sinne keskitulosiin ja sitten sinne suuritulosiin. Ja sitten kun mietitään näitä eläkeläisiä, että pitäisikö ne olla siellä mukana, niin tässä on hyvä muistaa, että meillä on aika paljon eläkeläisiä. Meillä on 1,6 miljoonaa eläkeläistä aika monessa eri asemassa. Meillä on niitä pienituloisia eläkeläisiä, mutta myös niitä keskituloisia ja suurituloisia eläkeläisiä. Niin toki jos me heidän verotusta lisätään, niin sieltä varmaan niin kuin kertyy sitä tuloa sinne valtion kassaan aika helposti. Aivan. Eli siinä mielessä me kyllä pidän niin kuin järkevänä, että myös tämä tulopuoli on mukana ja nämä eläkeläiset on siellä mukana, että me saadaan sitten tämä, etenkin tähän tavoitteeseen nähden, niin aivan, saadaan sitä tuloa. Niin, tässä Sustainable-tutkimushankkeessa on havaittu, että käsitykset normaalista eläkeiästä ovat muuttuneet näiden eläkeuudistusten myötä. Ja työnantajien kerrotaan suhtautuvan aiempaa myönteisemmin ikääntyneisiin työntekijöihin. Eli tarkoittaako tämä, että Suomessa olisi mahdollista pidentää työuria entisestään ja ainakin ehkä osa-aikaisesti, jos ei täysiaikaisesti? Joo, tämä on tosiaan mielenkiintoinen tutkimus, jonka Eläketurvakeskus on tehnyt näistä nimenomaan näistä normeista. Heillä on myös vähän aikasarjaa, eli huomataan, että Suomessa sekä työntekijöiltä tai työnantajilta, kun kysytään, niin molemmat on yli ajan niin kuin ajattelee, että mitä vanhempi henkilö on, niin sitä todennäköisemmin tänä päivänä hän on myös työkykyinen ja niin hyvä työntekijä. Ja siinä tutkimuksessa myös oli mielenkiintoista, näillä Eläketurvakeskuksen tutkijoilla oli tällaista eurooppalaista aineistoa, ja huomattiin siellä se, että ne maat, joissa tämä meidän lakisääteinen eläkeikä on korkea, niin siellä myös ne käsitykset työnantajille ja työntekijöillä on niin korkeampia. Niin näyttää, että tällainen niin ohjaava vaikutus on myös sillä, kun me muutetaan niitä eläkeikiä. Niin, siinä tämä vuorovaikutus. Niin, joo, just näin. Se on tosi mielenkiintoista. Mitä me nähdään myös niistä Eläketurvakeskuksen tilastoista on, että itse asiassa siis kyllähän eläkeikä on nyt noussut Suomessa. Jos mietitään ihan 2000 vuotta suurin piirtein siellä, niin keskimäärin Suomessa eläköidyttiin jo ennen 60 ikävuotta. Ja nykyään sit se on jo siellä niin 64 median-ikä, tai taisi viime vuonna olla 64 noin suurin piirtein. Eli on niin työurat pidentyneet. Toinen asia sieltä, mitä nähdään Eläketurvakeskuksen tilastoista, on, että työskentely eläkkeen rinnalla on myös yleistynyt. Eli siinä mielessä kyllä meillä on jo sieltä niin kuin loppupäästä se työura pidentynyt tässä yliajan. Toki siellä varmaan voi olla vielä tilaa pidentää sitä enemmän. Ja siihen liittyy sitten työkyky, niin, työkyky etenkin. Ja toki sitten myös jossain määrin niin kuin ne eläkejärjestelmän säännöt, että mikä se just on se meidän lakisääteinen eläkeikä ja miten ne kertymät menee ja niin edelleen. Mutta nythän meillä on tehty sellaisia eläkeuudistuksia, että tavallaan tavoitteena on pidentää sieltä loppupäästä sitä työuraa. Tällä hetkellä meidän eläkeikähän nousee kohortti kohortilta, syntymävuosi syntymävuodelta. Aivan. Ja jossain vaiheessa sitten, kun ikävuosi tai kohortti 66 tulee,
tulee eläkeikään, niin heillä se on sitten sidottu jo siihen elinajan odotteeseen. Aivan. Ja sitten sen jälkeen kaikki kohortit, niin katsotaan vähän, että miten se elinaika kehittyy. Niin tuossa tutkimuksessa mainitsitte, että nämä niinku helpot keinot on tavallaan käytetty, eli sitten se menee yhä haastavammaksi. Ja yksi pointti voisi olla, että Suomessa valmistumisikä on aika korkea verrattuna moniin muihin maihin, vaikka Yhdysvaltoihin ehkä myös voi katsoa sitä työuran alkupäätä mahdollisesti sitten tämän suhteen. Niin kyllä, ja toki sitten myös työuran keskelläkin voi olla jotain tilaa, missä lisätä sitten niitä työvuosia. Aivan. Ja toki niin kuin tämä työttömyyteen vaikuttaminen on tietysti tärkeää, johon sitten tulee niin kuin koko kansantalousyritykset myös mukaan, mikä se on se, miten se, niin kuin se koko talous voi, jotta meillä on mahdollisimman vähän työttömyyttä. Sieltähän me saadaan myös niin kuin työuraa. Aivan. Niin, tässä eläkekeskustelun yhteydessä on vuosien varrella puhuttu eläkepommista ja tästä, että työikäinen väestö kutistuu ja ikään kuin tämä huoli, että miten tätä järjestelmää voidaan ylläpitää, vaikka Suomessahan nämä rahastot on varsin hyvässä kunnossa verrattuna moniin muihin maihin ja näin, mutta ehkä tässä keskustelussa mitkä on niitä isoja asioita tai pieniä asioita, mihin vaikka päättäjän kannattaisi, että onko se tämä eläkeiän nosto vai onko tämä, mitä tämä tutkimus koski, tämä niin kuin työurien pidentäminen, onko siinä saavutettavissa niin kuin mittaluokaltaan sellaisia asioita, joilla on merkitystä vai mihin tavallaan pitäisi keskittyä tässä niin kuin poliittisessa keskustelussa jatkossa? Niin, no vaikea kansantalouden kannalta. Niin. Vaikea sanoa, siis mun on vaikea sanoa niitä ihan mittaluokkia, mitä kukin toimin tuottaisi. Mutta mä kyllä näen, että tämä työurien pidentäminen on tosi tärkeää ja se, että ihmiset saa tehdä niitä töitä tai tekevät niitä töitä, niin se on tärkeää. Ja kyllä meillä ei välttämättä ole yhtä semmoista helppoa toimenpidettä, joka niinku pidentäisi tosi paljon työuria. Mutta meillä on varmaan monia niinku pieniä toimenpiteitä, mitä me voidaan tehdä. Ja yksi liittyy eläkejärjestelmässä, yksi liittyy vaikka näihin osatyökyvyttömiin henkilöihin, jotka saa sitten sieltä eläkejärjestelmästä jotain työkyvyttömyyseläkettä. Niin ehkä heidän niinku tilannetta miettimällä, toki niinku jos me voitaisiin ennaltaehkäistä niitä työkykyongelmia, niin sehän olisi niinku varmasti paras, mutta tutkimuskirjallisuudessa ei ole oikein niinku jotain toimenpidettä, mitä me voitaisiin tehdä. Aivan. Välttämättä, että sitten, koska työkyvyn ongelmat on kuitenkin moninaisia, niin sitten siellä täytyy varmaan olla moninaisia toimenpiteitä. Mutta sitten siinä järjestelmätasolla, niin jos me mietitään sitä meillä on tällä hetkellä työkyvyttömyyseläkejärjestelmässä sellainen systeemi, että siellä on ansaintarajoja henkilöille. Jos he menevät sen ansaintarajan yläpuolelle, niin he menettää sen eläkkeen. Aivan. Ja se voi tietysti vaikuttaa siihen, ja todennäköisesti vaikuttaakin siihen, että ei haluta tietenkään ylittää sitä rajaa ja ehkä halutaan olla aika kaukana siitä rajasta. Meillä on kollegan kanssa täältä Vattista niin tästä tutkimus, joka löytyy tuolta Vattin nettisivuilta muun muassa. Niin ehkä jos sitä järjestelmää voisi uudistaa, joissakin maissa nimittäin on sellaisia systeemejä, että sen sijaan, että se koko eläke menee, jos menee sen ansaintarajan yli, niin se vaan pienenee se. Aivan. Se voisi niin kuin kannustaa sitä, ainakin vähän lisäämään sitä. Mä näen, että se on myös tärkeä sen yksilön kannalta, että se pääsee ansaitsemaan ja ehkä se työ voi myös olla hyvää sille yksilölle. Tästäkin on vähemmän tutkimuskirjallisuutta, mutta mun mielestä pitäisi tutkia enemmän, että voiko se työ itse asiassa olla sille työkyvylle joissakin tilanteissa hyvä asia. Joo, niin sehän niin voi monille, koska se antaa tavallaan sen viiteryhmän ja niin. Tavallaan niin kuin, että sitten VS, että eristäytyisi kotiinsa, niin sehän voi olla. Niin, just tämä. Tässä on harmittavaa vähän tutkimuskirjallisuutta, mutta aivan. Tässä on myös yksi sellainen, että mitä pitäisi ehkä pohtia. Tällaista mallia tähän työkyvyttömyyseläkejärjestelmään niin on Suomessakin niin kuin pohdittu, sitä kutsutaan lineaarimalliksi, mutta se on nyt jotenkin ollut jäissä, mutta ehkä se pitäisi niin kuin vielä ottaa sieltä ja aivan. Pohtia, että pitäisikö tämä meidän työkyvyttömyyseläkejärjestelmä jollain tavalla uudistaa. Ei sieltä välttämättä nyt sellaisia meidän koko kansantalouden ongelmia ratkaista sillä, mutta se on kuitenkin niin kuin tärkeä osa näitä työllistämistoimenpiteitä. Että jos me pystytään myös näiden, joiden työkyky on heikentynyt, niin heidän työn tarjontaa lisäämään. Aivan. Keskustelu tässä tämän ympärillä varmasti jatkuu. Ja Terhi Ravasko, kiitos haastattelusta. Kiitos oikein paljon.